Murtolukujen kertolasku. Tässähän on 1/3. Ja nyt jos me otetaan 2 kertaa 1/3, niin sehän on sama asia kuin meillä olisi 2 kertaa 1/3. Eli tämähän on 2/3. Eli kertolaskuhan on lyhyempi tapa merkitä yhteenlaskua. Eli tässä tapauksessa meillähän on 1/3 plus 1/3, eli 2/3. Näin. Yleisellä tasolla, niin kun meillä on kokonaisluku, olkoon se kokonaisluku nyt vaikka A, ja sitten murtoluku P jaettuna C:lle, niin yleisesti niin kerrotaan tämä A ja P keskenään, eli A kertaa P jaettuna C on tämä yleinen kaava. Ja A ja P voivat olla mitä tahansa kokonaislukuja, C voi olla mikä tahansa kokonaisluku, paitsi ei nolla. C ei saa olla nolla. Näin.